Kaikki on varmaan huomannut, että täällä meidän joukossa, meidän muiden seassa istuu Katri Helena, joka on varmasti yksi tutuimmista niistä laulajattarista, jotka on 60-luvulla niin sanotusti noussut pinnalle. Ja on Katri pinnalla vieläkin. Ja... Päättyy yö, aamu saa, uusi päivä kun kirkkaana koittaa. Sulle oi, kotimaa, sävel kaunehin tuulessa soittaa. Timo Kalaoja niminen kaveri tuli tuuraamaan meidän bändiin juhannuksena 73. No sen 45 minuutin jälkeen me ei päästy toisistamme irti. Mä voin niin kuin nähdä vieläkin sen semmoisen jonkun silloin niin kuin muille näkymättömän niin kuin kumilenkin, joka meitä veti. Et kun me mentiin vähän kauemmaksi, me ei voitu muuta kuin tulla takaisin toisiimme kiinni. Se oli uskomatonta ja ihanaa. Ensimmäisen 45 minuutin laulusetin jälkeen mä olin sitä mieltä, että nyt mä oon löytänyt isin niille lapsille, jotka toivon mukaan tulen saamaan. Me päätettiin saada 3 lasta. Se oli ihan oikea päätös, kun saatiin. Ne tuli kaikki hyvin peräkkäin. Ja se oli jotenkin, sitä on hirveän vaikea tai tuntuu niin kuin liialta kuvata sitä, mutta se oli onnellista. Siinä oli kaikki se, mitä mä olin toivonut. Ja sitten vielä tämä ihmissuhde, joka oli niin helppo arjessa, koska me oltiin niin tuttuja. Kirkkahin päivä ei aina parhainta loistetta suone. Unelmat usein vei, eikä ystävän lohtua suone. Rakastan elämää, joka kyynelten helminä hohtaa. Rakastan elämää, joka myrskyihin tietäni johtaa. Onko Katri sun mielestä musiikki muuttunut? Semmoinen iskevä musiikki tai yhteislaulumusiikki, mikä tehdään 70-luvulla, onko se erilaista kuin 60-luvulla? No en oikein osaa sanoa, että yhteislaulumusiikki ehkä ei ole muuttunut ratkaisevasti, mutta musiikkihan on muuten muuttunut, kun nyt on tullut tuo diskomusa, joka on ihan uudenlainen. 60-luvulla tuli Beatles-musa, joka oli ihan uutta. Saa nähdä, mitä tapahtuu nyt, kun mennään vuosikymmenen yli.